Teatteri Jurkka on Suomen pienin ammattiteatteri, joka on toiminut Helsingin sydämessä Kruununhaassa 70 vuoden ajan. Idea Jurkasta, kaupunkilaisesta intiimistä huoneteatterista, haettiin perimätiedon mukaan 1950-luvun Pariisista. Jurkan näyttämö on ainutlaatuinen. Se on huone. Siellä katsojalle tulee sellainen tunne, että täällä näytellään minulle. Ja mä olenkin sanonut, että Jurkassa näyttelijä voi koskettaa sinua. Meillä Jurkassa jokainen esitys, juuri nyt, tämä esitys, tällä hetkellä, on tärkein asia maailmassa. Ja siinä on teatteri Jurkan ydin, teatterin ainutlaatuisuus. Tervetuloa teatteri Jurkkaan.